Pasilan miesjoukko Aro saattaisi olla sukua, ainakin kirjallista sukua, ihan oikealle historialliselle henkilölle. Oletko tavannut Jari Aarion? Oletko jutellut hänen kanssaan? Onko hän jotenkin yhteistyössä sun kanssa tässä kirjassa? Tähän vastaanko, jotka on väittänyt, että se on Aarion on kynäjälki, niin ei ole koskaan tavattu. Ja mun mielestä se on sääli, koska olette sitten hauska jutella tekijän kanssa, jos näin voi sanoa. Meistä ollaan saman kylän poikia, suurin piirtein saman ikäisiä, että varmaan meidän taival on joskus vienyt yhteyttä teidän tietämättästä. No, kun ei juonipaljastuksiin mennä, niin puhutaan vielä vähän rikollisten ja poliisin suhteesta. Tässä annetaan ymmärtää, että tämä poliisin peitetoiminta ja sitten tällainen tiedonantajajärjestelmä edellyttää sitä, että välillä tahtoo mennä vähän puurot jo meille sekaisin niin, että poliisi on liiankin lähellä rikollisia, rikolliset ovat liikaakin jopa poliisiorganisaation sisällä. Näin tämä kirja väittää, onko näin myös tosielämässä? No minun mielestä kyllä, ja täytyy muistaa, että vasikka voi olla vain omassa jutussaan, niin tiedonantaja voi olla siis silleen toistenkin jutuissa. Eli kyllä tässä kohtaa on hyvä sanoa, että kyllä varmaan yksi suurimmista vääryyksistä, mitä on tehty tuolla tiedonantajan puolella, on siis tämän Raine Sievälän tapaus, jossa mies teki vuosia ansiokkaasti töitä Helsingin huumepoliisille, ja hänet sitten tässä putkessa sitten napattiin vähän väkisin kiinni kesken työpäivän ja hän sai 13 vuotta. Että kyllä tämä tiedonvälitys on aika rankkaa noille konnalle. Sitten se mä haluaisin vielä sanoa, mikä kirjassakin tuo asiallisesti esiin, on se, että ainahan on kysymys tiedonvaihdosta. Ajatus siitä, että jos poliisilla on hyvät suhteet konnien kanssa, niin taas jotenkin yksisuuntaista. Jokainen konna tietysti ajattelee, että kun on hyvät suhteet poliisin kanssa, niin he saa siitä hyötyä. Naivi ajatellaan siis sillä tavalla, että konnat otetaan puupäitä, että ne hyödyntäisi ketään muuta. No, luotettavat lähteet kertovat, että Pasilan miehelle on ainakin suunnitteilla jatkoa. Saattaa olla, että tuon tarinan nimi on Kilpimies. Mikä tämmöinen kilpimies oikeastaan on? Kilpimies on sangen kätevä tyyppi. Olen itsekin heitä käyttänyt, heitä tarvitaan. Eli hän on siis sellainen sankari, joka ottaa vastuut ja riskit päälleen. Ja varsinainen tekijä tai tekijät sitten selvii kuivinnalla. Tämähän on sitten esimies aseman myös konnunari. Toisaalta eihän koskaan älykkäät ja hyvät on vankilaan lähdetään. Sinne hän lähtee yleensä ne, ketkä on joko ollut kilpimiehinä tai ollut muuten etuuntamalla käynyt luonut sen. Kilpimies, uusi termi meille opittavaksi ja opetelmaaksi. No, tässä on joitakin sellaisia henkilöhahmoja, joista voitaisiin vielä keskustella. Sivuttiin jo sitä vasikkaa. Yksi niin kuin vähän surullisen hahmon ritareista tässä on tällainen poliisin vasikka. Mitä tämmöisille vasikoille tapahtuu vankilassa? Ainakin mun kaverit on tänne turpaa ja luvaa tujaa ja niin pitää antaakin. Mä tiedän, että me ollaan nyt kirjakaupassa. Kyllä tilanne on se, että jos sä rupeat rikolliseksi tai lähdet sille tielle, niin yrität olla vähintään miehekäs. Ei se ole semmoinen juttu, että sä oot sitten päivät kova ja sitten iltaisin sitten nyt kavereita, että se on joko tai, että ainakin minun arvomaailman mukaan. Mä annan muuten seuraavana haastattelua samanlaisen vastauksen, että mun mielestä vasikoinnissa ei ole mitään komeaa, se on rintamakarkuru. Mielestäni kaikki vasikat pitäisi viedä saunantaa. Kova on tuomio. Kova ilmeisesti on se tosielämänkin tuomio. Tähän liittyy se, mitä olemme oppineet amerikkalaisista elokuvista, eli sitten poliisilla on tämmöisiä laajoja suojeluohjelmia, joissa ainakin amerikkalaisissa elokuvissa käy niin, että näiden vasikoiden ja tiedonantajien identiteetti vaihdetaan, heidät sijoitetaan jonnekin ihan muualle, heille turvataan jonkunlainen toimeentulo palkkiona siitä, että he ovat poliisin tiedonantajia. Onko Suomessa tämmöistä järjestelmää? On ja tietysti voisi lähettää sen kysymyksen vähän minä muutama vuosi taaksepäin, että järjestelmää niin kuin virallisesti ei ollut. Kyllä varsinkin tässä kirjassahan seikkailee mun hyvä entinen ystäväni,
monella sivulla siinä. Kyllä mä niin mietin, että mistä ihmeestä ne rahat saatiin, että hänetkin Portugaliin vietiin sitten, kun hänestä yritettiin tehdä aikoinaan elokuvaa, niin ohjaaja sanoi, että on niin laissa tämä kaveri, että yksikään ihminen piti katsoa näin vastenmielisesti ihmisestä elokuvaa. Mä haluan tällä vihjällä kertoa vaan siis sen, että kun ihminen on laiska ja aina ansaintalogiikkaan tehdä joko ryöstöjä tai myydä huumeita ja tuhota toisten elämää, ja sen jälkeen kun vasikoo koko kaveripiirin, niin pääsee yhteiskunnan rahoilla vielä sitten auringolla. Näin meidän aikamme tässä alkaa olla lopussa. Ilmeisesti tämän jälkeen J.K. Tamminen on tuossa signeerauspöydän ääressä. Takakansiteksti sanoo, että autenttisuudessaan pysäyttävä aikalaisromaani avaa karun näköalan poliisin erikoisyksikön toimintaan. Sitä näköalaa olemme nyt hieman raottaneet, mutta koko näköala tietysti paljastuu vain lukemalla tämä kirja. Pakko pyytää vielä muutama sana, sitten lupaa, että mä hivenen pelkään, että kustantaja pitää mulle puhuttaa. Kiitän teitä kovasti. Kiitos Juhani Tamminen, kiitos yhdessä.